No niin. Tota, me oltiin tossa viime viikko Ruotsissa leirillä tiumilla maastoissa tai harjoitusmaastoissa, niin meillä oli reserviaikatesti siellä niin katsotaan tää juoksu nyt tästä, että eka juostiin niinku normi reserviaikatesti, että juostiin silleen, ettei tiedetty sitä rataa silleen niinku kisassa. Ja sitten toiselle kerralle niin pystyi vähän miettimään, että mistä kannattaisi juosta ehkä. Ja sitten tavallaan, että näkisi sen, että paljon se suunnistus sit oikeasti hidastaa sitä suoritusta, kun suunnistaa ekan kerran. Et ei tiedä mitä sieltä tulee. Tässä mä lähdin menee vaan suunnalla ja sitten tähän päälle. Oli tarkoitus tulla tähän keltaisen päälle, missä nyt ollaan. Ja sitten tässä tässä mä näin sitten tämän väliin, mihin mä oon kohta tulossa. Tai notko tässä. Sitten sen jälkeen mä näin, että tossa viivalla on tollanen kumpare, jyrkänne kumpare, niin sit mä yritin niinku sitä katsoa ja se näkyy tästä sit tuolla. Ja mä tosiaan tulin tänne ehkä vähän vasemmalle tässä, se on nyt tossa oikealla se jyrkänne kumpare. Ja sit tossa eessä näkyy toi valkoinen kumpare, ihan pyöreä kumpare vaan, niin mä menin sit niinku sen tästä vasemmalta puolelle ja sitten seuraavaksi mä yritin katsella tollasta notkoa, missä tuolla on toi hammasjyrkänne ja sitä notkoa, mikä menee tosta tonne oikealle. Ja nyt kun mä kierrän tästä tän kumpareen, niin mä pääsen sit siihen notkoon ja tässähän se on tällainen vähän isompi notko. Sitten mä katsoin, että joo, että tosta oikealta puolelta Hammaskallion vierestä voi nousta tuohon mäkeen tästä vaan ylös. Sitten tässä mä menin tästä niin kuin kohteelta rastille, että mä laitoin päähän, että tossa eessä näkyy nyt toi keltainen terävä. Toi tollaista jäkälää, niin sitten sen jälkeen mä vaan laskin, että tän jälkeen pitäisi tulla pistekumpare. Se on nyt tässä. Sitten pitäisi tulla kumpare oikealle. Se on tossa nyt. Ja sitten sen jälkeen pitäisi tulla rastipistekumpare. Ja sittenhän se tuli siinä. Mut sitten kun mä tulin tähän, niin mä olin silleen, että hetkonen, että missä se rasti on. Että sen piti olla tässä heti. Sitten mä tajusin, että tässä on vielä uusi pistekumpare. Ja sitten tossa näkyy tollaset pienet merkit olivarasteilla. Niin toi oli vähän tollanen, että mulla oli se niinku selkeänä mielessä, että mitä siitä, että eka tulee pistekumpare, sit kumpare ja sitten pistekumpare. Mut sit toi oli niin pieni vissiin, niin sitä ei ollut laitettu kartalle ollenkaan. Se vähän tolleen hämäs tossa ennen rastiin, että tollanen pikku tajusin sit siinä nopsaa kun näin, että tossahan on vielä yksi pistekumpare. Niin. Mut tollanen vähän turha toho. Sitten tulin tähän tasaiselle alueelle. Tässä mä vaan yritin katsoa, että mistä mä nousen tonne rastin niinku hyllylle. Ja tossa näkyy sitten tossa kun laski noi kumpareet ja noin, niin tosta löytyi sitten toi oikea ränni, mistä piti nousta. Sitten mä katsoin, että mä juoksen tätä ränniä siihen asti, toi oikealla puolen toi kumpare niinku laskee ja sit siitä nousen, niin tästä oli hyvä nousta. Ja sitten tossa vaan katsoin tarkasti, että missä se kivi tuolla on ja sitten siitähän se löytyy. Tää meni aika putkeen tää väli. Sitten tässä mä päätin lähteä kiertämään tän vasemmalta tän koko jutskan, että katoin, että toi jyrkänne on tollanen yhtenäinen, niin siitä ei ehkä oo kauhean hyvä mennä läpi. Tai se on aina vähän riski, että pääseekö vai eikö pääse. Että muistan vaikka Göteborgin leirillä, niin mä otin niinku sellaisen riskin, että tollasesta ajattelin, että kyllä siitä pääsee, sit siitä ei päässyt, niin joutui kiertämään aika kaukaa, niin nyt mä vaan kiersin ton tuolta vasemmalta tolle ihan safetyllä, mut sit tässä oli huono tää mun rastille tulo, että mä oikein niinku tässä on kohta vasemmalla noi kivet, niin toi toinen kivi oli, tossa on kivi ja sitten tuolla vasemmalla on toinen kivi. Sitten mä mietin, että ei täällä ole niinku kahta kiveä missään, kun toi alempi kivi oli tuolla rastiviiva alla. Tai sitä rastiympyrää ei ollut katkottu. Ja sitten mä jotenkin sekoinnuin siinä, että mä olisin tässä niinku nyt vasemmalla näillä kivillä, mutta eihän mä voinut olla. Ja sitten tää rasti oli vielä tosi piilossa
Ja toi notko oli vähän tollanen olematon, että siis toi oli niinku jotenkin oli vähän hämyinen paikka, että olisi ehkä pitänyt tulla enemmän tuolta niinku oikealta, että kun kiersi ton Hammaskallion, niin siitä silleen niinku tulla sitä ihan laitaa tonne, että mä tulin liian tuolta vasemmalta, että se oli ehkä vähän epäselvä sit sieltä tulla. Tässä oli pitkä väli, toi näkyy kaukaa toi keltainen kumpare, missä on noin jyrkänteet, niin se näkyy kaukaa ja sitten mä ajattelin, että sen vähän sen niinku oikealta puolen tätä näin vetelee, ettei me ehkä ihan siihen ja noin se on nyt tossa vasemmalla puolella ja sitten tässä mun piti hahmottaa sit vaan, että missä toi rasti on ja tuolla oikealla näkyy toi, siellä on näköjään toi toinen rasti, niin tuolla on toi tollanen vähän tollanen pieni mäkimuodostelma. Sitten tuolla vasemmalla näkyy tästä kohtaa, mä näin muutama kiveen, niin mä tajusin, että ne on varmaan noin kivet, mitä tuossa vasemmalla on, niin sit mä tajusin, että tähän tää niinku rasti, missä tää rasti on tää tällainen nenämuoto, niin se on pakosti nyt tässä mun kohdalla ja sitten vaan tänne ja tossa näkyy toi nopsaa, näkyy toi rastimerkki, että mä en oikeastaan tiedä mikä toi rastipiste oli, mutta sieltä se tuli vastaan, niin se on hyvä näin. Sitten oli vähän pidempi väli. Mä lähdin vaan vetään tästä suoraan alussa ja sitten mä vähän katselin, että mistähän mä oikein tonne rastille haluaisin mennä, niin mä olin ajatellut vaan, että joo, että vetää vaan suoraan, että tässä olisi ehkä voinut nyt siis jälkikäteen kun miettii, niin olisi voinut tuolta oikealta koittaa tuota valkoista notkoa mennä tuolta rastivälin oikealta puolelta, että tässä tuli tää tällainen puska vastaan, nyt näkee, että mä huomasin, että mun pitäisi mennä niinku sen läpi, mutta sitten mä ajattelin, että mä voin varmaan kiertää sen ja sitten tulla täältä tän keltaisen kumpareen tän niinku välistä. Täältä näin, mutta silleen pikku tollanen kaarros tohon, että siinä oli se, mä en tiedä mikä, sellainen pikku pajuukko siinä, niin sit se näytti silleen, että mä en halua ehkä siitä rynniä nyt läpi ollenkaan. Sitten tässä mä ajattelin, että mä menen vielä niinku tästä välistä, näitten kumpareiden välistä tänne mulla oli niinku mielessä, että mä vedän niinku loppumatkan sitten viivaa pitkin rastille vaan, mut sit tässä oli vähän tällaista suota, tai tuolla oli muualla aika hyvä juosta, sit tässä oli ehkä vähän heikompi, tällaista vähän korkeampaa varpua, niin sitten kohta näkyy tästä lähtee tällainen urantynkä, sit mä näin tuolla kaukana noin 2 kiveä. Niin mä ajattelin, että hei, tässähän on hullu hyvä juosta, että juostaan nyt täältä, että ei tää haittaa. Löytyi tällainen käytännössä polku täältä. Tässä on nyt nämä 2 kiveä. Sitten täältä mä tulin noin pistekumpareitten kautta varastille, että nyt tässä tulee se eka tossa noin. Mä käänsin just ennen sitä, kun tässä löytyi tällainen uusi polku, niin sitten mennään tästä ja nyt me tullaan sen toisen vierestä sitten. Tässä on nyt se toinen, niin tullaan sen vierestä, että tää heittää tää GPS vähän enemmän oikealle, että oikeesti en ollut ihan noin oikealla, että mä menin siitä niinku käytännössä olisi voinut koskea tohon pistekumpareeseen ja nyt tullaan rastille täältä, niin mä tiesin, että mä oon suht oikealla kohdalla sitten tässä vaan niinku katso, että mikä näistä on se kumpare ja sit siinä oli rasti. Mut joo, tuossa kepsissä näkyy nyt, että toi heittää vähän oikealle tossa. Sitten tässä mä vaan lähdin tänne oikeaan suuntaan ja nousin tähän ja sitten tässä mä katsoin, että täältä vasemmalta varmaan kannattaa mennä enemmän, että täällä on valkoista ja keltaista tuossa kartalla, että vähän niinku kiertäisi tätä vihreätä ja sitten tässä se nyt onnistui musta aika hyvin, että tässä löytyi tällainen hyvä linja ja tosta ton jyrkänteen vierestä niin on aika varma sitten ottaa toi rasti. Näin.
ei siinä sen kummallisempaa. Sitten tässä vaan oikeaan suuntaan ja vähän yritin katsoa, että miten nämä käyrät oikein menee, että on vähän tollanen. Kaikki käyrät menee tuohon samaan suuntaan ja sitten yritti tajua, että miten tää on. Mutta sitten tajusin, että tässä on tää tällainen notko ja ehkä ei kannata tässä notkossa juosta, kun huomaa, että tässä on vähän enemmän tätä risua, niin sitten nousin tähän vasemmalle puolelle ja tässä oli ihan hyvä tällainen mäen päällinen, niin juoksin sitten tätä näin ja joo, sitten tässä katselin, että mitä tulee seuraavaksi. Niin sitten se oli oikeastaan, että tuo rastikumpare tuolta pitäisi paistaa ja tässä nyt en tajunnut, niin vähän kääntyi. Tossa oli kans vähän tiheämpää mettää, tossa kääntyi suunta vähän. Nyt näkyy toi tie jo tossa, mä olin, että joo, että ei nyt mennä ihan tielle asti kuitenkaan, että nyt tohon rastikumpareelle vaan ja sitten sitä pitkin rastille. Näin. Sitten sieltä välistä löytyi tuo rasti, siinä oli tai tuo merkki ja sitten vaan maali, että oli aika tällainen lyhyt. Mä otan tosta noi mun väliä ja voidaan katsoa toi sit tokalla kierroksella, että paljon mä olin nopeampi kuin ties reitin ja pystyi ottaa ehkä pari parempaa valintaakin sitten. Joo. No niin, siitä lähti nyt uusi juoksu. Nyt tässä mulla oli plääninä, että mä vedän tää ykkösväli niinku samalla lailla, mut sitten ehkä pikkasen oikeammalta, varsinkin tää alku, että mä vedin tossa ehkä. No musta se loppu oli ihan hyvä tulla sieltä, välttää niinku noi mäen huiput tosta, että tuolta Hammaskallion vierestä. Mun mielestä se oli ihan hyvä. Tää oli sama, mut nyt tässä mä vedin tänne vähän oikeammalle, niinku ihan pikkasen täältä asti ja sitten nyt tässä tulee, tossa eessä näkyy tuo Jyrkännekumpare, niin nyt me mentiin tästä niinku ihan sen vierestä, että ekalla kerralla mä menin tuolta vähän sen vasemmalta puolelle. Nyt ehkä maksimoitiin keltaista tosta vähän mäpä kaivan täältä ne mun välijäät vielä, niin nähdään sitten. Se on tuo. Joo, mut sit tässä tää loppu, niin tää tulee ihan samoilla linjoilla, että no tässä on hauska nyt, että mähän tein tässäkin vielä vielä uuden virheen sit tähän ykköselle, että tässä nyt mä olin, että muistin tän paikan, mut sitten kun viime kerralla mä menin tuolta vähän oikeammalta, tästä mä tulin, sitten mä menin tonne vähän oikeammalle, niin nyt mä ajattelin, että täältä on ehkä parempi linja tulla, en tiedä löysinkö paremman. Sitten mä unohdin, että missä se rasti on, mä en ollut kattonut karttaa, sitten tässä tajusin, että hei tää oli se. Niin mä tulin tollasen pikku kaarroksen tein. Ja sitten tässä nyt, niin mä päätin ennen tätä uudelleen juoksua, että mä kierrän tän lähön niinku täältä vasemmalta. Edellisessä mä lähdin heti tohon mäen päälle. Niin nyt mä päätin, että mä tuun täältä notkon kautta, että tää on ehkä vähän parempi. Siinä mäen päällä joutui vähän silleen. No mä ajattelin, että tää voi olla parempi tulla täältä. Mä noihin tossa ottaa väliajan tossa ekassa juoksussa, niin noille kahdelle ykkösrastilla unohdin ottaa. Niin mulla on kakkosrastilta väliaika.
väliaika, niin mulla on mennyt, mä oon mennyt 17 sekkaa kovempaa nyt uudelleen juoksussa tän ykkösen ja kakkosen. Mä veikkaan, että siitä ehkä sellainen joku 13 sekkaa tai 12 sekkaa on tullut tossa ekalle rastille ja sitten 4 sekkaa ehkä tähän kakkosvälille. Tuo kakkosväli eli ekalla juoksulla mun mielestä parempi. Siinä ekassa juoksussa siinä ekalle rastille mä jouduin pysähtyä siinä ja sitten kun mä ootin sitä, pysähdyin siihen edelliselle pistekumpareille ja sitten se mun alku oli ehkä vähän huono sieltä vasemmalta. Nyt on muuta. On taas tää kirottu kolmas rasti. Vitsi, tää oli kyllä niinku, mä tulin nyt uudestaan ja mä ajattelin, että joo, että hei, kyllähän mä nyt osaan sinne, että mä kävin siellä jo. Niin nyt ois tästä pitänyt mennä tonne vasemmalle. Niin ei, kun tulin tänne näin ja sitten täällä on taas silleen, että missä se rasti on. Sitten mä tajusin tästä kyllä, että nyt mä oon niinku vasemmalla. Vähän, on tää nyt vähän hukkomaista pummata tossa uudelleen juoksussa. Mutta vaikka tein tollasen koukun, niin olin silti 5 sekuntia nopeampi tuolla tokalla kierroksella toho. Että oikeesti vois olla vielä 10 sekkaa nopeampi tossa tolla välillä. Karseeta. No. Se olisi ehkä rasti ollut helpompi ottaa tuolta, jos se olisi tullut niinku suorilta, niin sit siinä olisi ollut noin kiveet paljastamassa sen notkon niinku pää paremmin, että toi tuolta vasemmalta jotenkin, no se olisi vaan ehkä pitänyt olla vähän parempi siinä niinku ennakot ja kaikki, että pitää sen niinku rinteen siinä oikeesti vierellä, mutta se mä nyt en oikein sitä sitten. Tässä mä tulin nyt tänne vähän pikkasen vasemmalle tossa alussa, tai enemmän vasemmalle mitä siinä ekassa juoksussa, että ajattelin, että täältä on ehkä vähän paremmat linjat ja siinä olikin ehkä paremmat linjat, mutta tää väli oli vaan 3 sekuntia nopeampi nyt tokalla kertaa, vaikka aika pitkä väli olikin, niin kertoo siitä, että se eka vedon niin toi rastinotto ja muutenkin ylipäätään toi niinku alamäkeen rastille tulo ja rastiotto, niin se oli tosi hyvä, että siinä mä en hävinnyt käytännössä yhtään aikaa, että se oli hyvä. Sitten katsotaan toi olin mä ollut nopeampi tonne näillä seuraavilla väleillä. Tässä mä juoksin tän alun tosiaan ihan samaa reittiä. Tässäkin nyt tulee tuolla seuraavalla rastilla unohdin ottaa väliä ja niin pitää vähän laskea tästä, että miten nää menee, mutta sellaisen 20 sekkaa on ollut nopeampi tuolta edelliseltä rastilta nyt tonne kuutosrastille. No, katsotaan sitten myöhemmin, mutta tossa mä juoksin tuon samaa alun. Mä olisin ehkä halunnut kokeilla vielä sen, että tulisi tuolta niinku viiva oikealta puolen valkoista laakeita notkoa pitki. Mut nyt tulee ero. Mä en nyt lähtenyt tonne vasemmalle ollenkaan, kun mä tiesin, että tuolla lopussa meni se hyvä ura, mitä mä tuli alun perinkin ekalla juoksulla, niin tuli se hyvä ura tänne niin kuin mäen oikeaan reunaan, niin sitten mä ajattelin, että mä vedän nyt niin kuin suoraan sit sinne, että tässä nyt näkee, että mä juoksen tällaista pientä uraa koko ajan ja sitten tässä nyt tuun siihen niin kuin isommalle ihan kohta. Se on joo tässä nyt. Niin tulin tavallaan suoraan tänne, että kun tiesin, että täällä menee tällainen ura, niin sitten katoinkin silleen, että tullaan nyt suoraan tänne, mutta tässä olisi tosiaan voinut olla parempi vielä, että tulisi tuolta niinku oikealta tuo alue ja sitten tulisi täältä tän loppumatka, että mä oon siinä ekalla kierroksella hävinnyt tuolla, kun mä oon mennyt tuolla noitten
kiersin noitten kumpareiden välistä tuolla, missä on toi Hammaskalliokin vielä, niin tuolla alkumatkasta. Tää loppu tuli mun mielestä aika hyvin siinä ekassa juoksussakin, mutta onhan se aina niinku nopeampi tässäkin, kun mun ei tarvinnut katsoa karttaa yhtään. Niin pakosti siinä voittaa. Voittaa sitten aina. Noin. Sitten tässä käytännössä sama linja. Mä menin ekalla juoksulla ehkä 5 metriä vasemmalta tässä. Tässä näin, mut sit nyt mä lähden taas tänne lopun tänne samalle. Samaa uraa meen mitä ekallakin juoksulla, niin toi oli niin olin 20 sekkaa nopeampi. Nyt tällä tokalla niin nämä 2 edellistä väliä. Mä veikkaan, että tällä välillä mihin mä nyt tulin, niin siinä mä oon ollut ehkä joku 2-3 sekkaa. Et sit se on se 17 sekkaa, mitä siitä jää jäljelle, niin tullut siinä edellisellä, sillä pidemmällä välillä, että mä en tehnyt sitä turhaa koukkua siinä minkä tein silloin edellisellä. Niin se oli niinku sellainen, että tai silleen aika iso ero, että kun vertaa siihen edelliseen väliin, mikä oli lähes saman mittainen, niin siinä oli 2 sekuntia se ero, eikä 3. Niin tossa oli 17, niin se oli niinku huonompi väli siihen verrattuna. Tässä mä nousin nyt niinku aika heti rastilta tänne vasemmalle, että siinä ekalle juoksulla mä juoksin vähän enemmän tuolla niinku mäkien välissä. Ja sitten nyt tässä mä tiedostin sen, että nyt mä menin niinku pikkasen enemmän vasemmalta tässä kohtaa, että toi käyrä on vähän suorempi nyt ja nyt mä täältäkin hain vielä tän niinku rinteen käreen ihan, niin ei tarvinnut tosta jyrkintä kohtaa nousta. Tälle välille mä olin sitten ollut 5 sekkaa nopeampi. Et ihan sellainen, no vähän paremmat linjat tossa, niillä tuli ehkä se 3 sekkaa ja sitten loput 2 sekkaa sillä, että ties vaan koko ajan mihin pitää mennä. Ja sitten tää maalisuora vielä samaan aikaan kuin edellisellä, eli mulla parani aika siis koko juoksussa 47 sekkaa, mikä on silleen silleen suht paljon, mutta ihan ok kuitenkin, että siinä tuli kuitenkin pari sellaista pysähystä siinä ekassa ja se pidemmän väli vähän huonompi toteutus. Ihan ok, mutta joo, jatketaan.